No Sebastian Ahon, meillä on yhteinen matka on ollut, kun voitettiin maailmanmestaruus, niin lähdettiin Lake Placidiin ja meillä oli ensimmäinen peli USAta vastaan ja en tuntenut vielä kaveria ollenkaan ja voitettiin se peli muistaakseni 10-2, hän teki 4+2, niin vähän ihmettelin, että kukas tämä kaveri oikein on. Ja sitten kun alkoi seuraa sitä, niin puhutaan luistelusta, niin hän on vähän niin kuin taitoluistelu, koko ajan skannaa sitä peliä ja hän on koko aika semmoinen ovela ja hän on vähän semmoinen vaania, että aina kun silloin vastustaja tekee jonkun pienenkin virheen, hän iskee ja pystyy tekemään maaleja. Luistelunopeus ja tämmöinen taitavuus on ihan huippuluokkaa. Ei ole mikään ihme, että oikeasti pärjää tuolla NHL:ssä ja on yksi parhaimpia pelaajia siellä. Karjuvatko leijonat Milanossa vai kuuluuko kaukalosta vain naukaisu? Tsekkaa kertoimet Leijonien otteluihin osoitteessa 247bet.com.